Tässä videossa mie kerron teille, kuinka Farsi SMP:n End Event koitui koko serverin kohtaloksi. Jotta te ymmärtäisitte tätä videota vähän paremmin, niin tässä on Servun kit. Servul on myös Infuse SMP-plugini. Ja tässä on mun tiimi. Elikkä tosiaan tälle servulle on tulossa End Event. Mutta juuri ennen End Eventtiä me löydettiin nää tyypit meidän basesta. Okei, droppa. Kaikki. Mä oon vähän kuitenkin tilanteet. Kuinka se? Hei, pistäkää stream. Lukaa! Äijä, tää ei saanut toppaa, sä tulit itse meidän baseen. Näet on 4 täällä. Opeta se. Pitäkää se tässä komplevis. Älkää lyökö mua. Fullboxatkaa se. Mulla on obsidian. Ei jahtaa sitä. Ei jahtaa sitä. Tuli cave. Jahtaa sitä vaan. Missä meni? Täällä on Instamind pitkin, ei tässä oo mitään järkeä. Oh my god, mä luisin nähtää. Bro, tulkaa. Kuikatkaa! Ei kuikkaa. Ei se kauaa tässä kestä. Ottakaa tuohon noin nappi! Enää löytyy. Ei nää voi löytää. Me kuultiin sinut voice chatissa, tyyppi. Sulla ei ollut voice chat mukana. Nää löytyy. Ottakaa kaikkia nappeja! Älkää lyökö mua! Tyhmääkö nappi? Nää kunnon area! Kuikatkaa se vaan. Nää Nyt loppuu durakka. Tää vaan imekää. Ei se kauaa. Ei kestä. No se pullottaa jo. Se ei kestä. Kyllä se tulee XP, se on Kuolee. Hakatkaa. Älkää hakatko miuta. No meni impiin no jotkut. Missä on tapetan tää aika? Saadaan taas se lisäkäpteen. No ei täällä kyllä oo siitä mitään enää. Onks owneri paikalla? Hei, yksi vihollinen enemmän enter. Ottakaa XP! Joo, mä oon jo väissä vähän. Mikä hakatko mua? Ottakaa XP! Ei pistä XP! Kuolee ihan just se tyyppi. Kuoles. Ei pitää ottaa XP! En tiiä, mutta ei se kestä tätä. Ymmärrit, mitä on 4 hakkaa. Tää se tiimi tuli. Se tiimi tuli. Se tiimi tuli. Quick droppa taas Sandals. Kato vaan tätä tyyppiä, mitä me alussakin hakkaa. Hakatkaa Sandalsia. Ei, ottakaa mua taktiikan. Ottakaa Phoenixia! Ei tartteen. Se End Eventti alkaa nyt paljon. Ei meidän kansi mennä End Eventtiin. Ei me pärjää ilman, kun nää dreinaa kaikki meidän kamat. Siis onks meillä nyt yksi enemmän kuin näitä? On. Jää. Jäädääkin. Tää on ainakin meidän kaikki duraa. Tää pikkumies runaa mua. Ottakaa sieltä. Toki Ihan pärjääks. lapiosia täällä ihan puolella. Toki pärjääks. Pärjää, minulla ei oo mitään. Joku sinä voisit. Oli täällä pulloita läijällä. No joo, täällä on yli 300. Mä blokkasin veden. En blokkannutkaan. Auttakaa minulta kohta vähän. Luuliks quick droppa? Mä kuulen. Älä kuole, mä tuun. Laita käppää. Mien voi auttaa, me hakkaa lapiosia täällä. Ei pääse karkuun. Ota XP, mä sain XP. No jos joku sitten kohta viitti auttaa tän lapiosia. Se on lapiot, et sä voi jää sille. Niin, minulla on vielä 2 liian helppiä. Mä hakkaan tätä best PvP Sandals. Mä heitän tän ripankaa. Nyt mä kaivan karkuun, nyt lähtee karkuun. Mennään tän perään vaan. Tää on... Tää on huono. Ota nappi. Mä laitoin. Lapios. Me kokkaa lapios. Lapios. Droppa. Auttakaa lapiosia. Ai sä oot Tää PvP Sandals, tää on ihan korkea.
Täällä ei duraa, täällä ei voi olla enää duraa. Pakkasta. Äijätään jää, tän on pakko jäädä. Mikä efekti täällä on, kun tää ei kuole? Joku shield. Musta tuntuu, että täällä on se ihme regeeni. Sun näkee sua. Mä sain myös XP. Sain XP ja... Mie en saanut valitettavasti. Joo. Mä oon kuollut. Kuoleeko se? Joo, kuolee. Tottakai XP:t. Mie sain leikit 10% XP:tä lisää mun aikana. Droppa! Joo, skipperä! Aion Kellä? Mä tuun. Miss? Yes! Helppo! Lapiot perään! Meillä on sut OP-pikit, ei me voida... Ota kammat maita, Ota maito, luuttaa kaikki ja sitten haketaan tää hemmetin lapio. Väistö! Mennään vaan ylöspäin. Ei ne... Meillä on nää OP. Laitetaan vaan ylös. Kes on tos? Bro, miksi teillä on voima? No, Endi oli auennut, mutta me päätettiin, ettei mennä sinne. Sillä Endissä oli todella isoja ja voimakkaita tiimejä. Ja jollain oli jopa mase. Saatat miettiä, mitä ihmeellistä tässä oli. Kun niitä ei saanut käyttää! Joten me lähdettiin etsimään vaan uutta basepaikkaa. Hyvä jäädä. Yes. Onne siellä se läski taas mussuttaa ruokaa. Sitten kun heit, niin tiputa ne... Ai ja mitä mä sain notchin! Tosta instantly notchi! Miekin sain notchin, mitä ihmettä? Mä en saanut. Eiku, mitä? Mitä? Nyt äkkiä Enderiin näitä! Kyllä, meidät oli just tapettu. Komennoilla! Tervo! Mutta vaihto, se oli niin hullu. Ja tää on meidän loppufight. Joo, tää on meidän loppufight. Tää on siis Squid Game season finaali. Täällä sataa ja tapettiin. Bro, miksi onko Endissä joku, niin me voimme puhumaan sille. Bro, miksi lopetit? Mä tein semmosen, kato kun mä tapoin tos, mulla oli record päällä, mä tein mitä semmosen. helvettiä tälle servulle on tapahtunut? Tää logaa, koska se tappaa kaikki endit, koska toi äijä on tyyppi. Mistä on logaa, koska GR? Get out. Oh my days, mitä? Tommosella elymäsenkin. Mitä? Koirat! Siis mitä sä oot tehnyt tälle servulle? Antaa tulla! Sori, oli tapakka niin elku! Bomboklat! Mitä täällä on Elias? Koira! Bomboklat! 3! Painata. No niin, servu meni pois. Time out. No, nyt te tiedätte miksi End Event koitui tän servun tuhoksi. Hei, mut kiitti kun katsoitte videon.